terve taas. Kävi eilen heittää toisen Jusanderin inttibussiin. Ja tää jäällä ajelu oli sen verran makosaa puuhaa, että ajattelin tehdä tästä ihan vaan edit ja vloggailla täältä. Semmoista hommaa haluaisin tällä kertaa. Mä oon tässä taas menossa avantoon. Vähän alkaa pimeä painaa päälle, mutta onneksi ääni kuuluu. Nyt on jo mennyt pari päivää siitä, kun mä kävin ajelemassa ja nyt on lunta niin paljon, että pohjaa jo. Ei oo mitään mahdollisuuksia enää lähteä jäälle autolla. Mutta jo sinä päivänä, kun mä menin yksin ajeleen, niin oli tullut lunta. Ja siellä pääsi menemään maksimissaan 60. Se lumi vaan esti, että paino enempi kaasua, alkoi vetää sutia. Ei auttanut, vaikka pisti isompaa vaihdetta sille, mä auto ei jaksanut vääntää lujempaa. Jos paino kaasua, veti taas sutia. Tuntui, että no oli se 60kin tosi hauska kyllä driftailla, ettei siinä mitään. Mutta tuntui, että ei vitsi kun pääsis vähän kovempaa. Sitten mä keksin, että jos menee sitä samaa jälkeäkin, niin sitähän pääsee. Kävi aina tekemässä jäljen ja veti sitä samaa jälkeä ja sitähän pääsi 100. Mutta siinä sitten kun yksi kapia jälkeen oli silleen yrität ajaa sitä yhtä jälkeä. Ja aina jäljiltä välillä ulkona lumessa ja sitten tein aina semmosen mutka, että se jälki loppui yhtäkkiä. Siitä aloitin driftiin 100 vauhista. Oli aivan maailman parasta. Seuraavana päivänä ois vielä pystynyt, mutta ihan turhaa luonnon saastuttamista ja bensahaaskaustahan tuo. Kaikkea aikansa. Hyvät katselijat, olitte todistamassa historiaa, sillä olen juuri löytänyt mustan aukon. Se on täällä Kemijärvellä. Tietenkin pitää muistaa, että mustia aukkojen lisäksi jäällä voi olla tämmösiä helkkarimoisia pommeja. Ai mitä pommeja? Kivi. Aivan keskellä kaikkea. Pitää ihan oikeasti olla varovainen, jos tätä lähtee tekemään ja tietää se ympäristö. Voi olla vaikka jotain virtoja tai sitten just tämmösiä saakelin kivipommeja. Tuostakin auto lähtee pyörimään ympäri ja katolle ja ties mitä. Pitää muistaa myös muut jäällä liikkujat. Pitää olla varovainen ihan oikeasti. Joo, semmoista hommaa tällä kertaa. Lisää tulloo. Kiitos kun katsoitte ja ensi kertaa.